Acts, det bokopsap. Epi muu tehutsik paali kuin Silas, kisaa puhteuak, kiitsuu tenoa. Amphipolis, eikä Apollonia, pieskeitä kuhteitsik, Thessalonica, ekutta juuak, ki ajauak, haimheu kamkuk. Eikä teki pihti kuin paal, kaa kiituutak, kutakik. Nistuaui aim heu kiissi kaik, ki ai muutta maui oi sinua, kiitsimas naikan. Ei nisi tuutta muuhat, hei kua kuesk, hei vaa päättihat. On nama suu naakana, pukuhki takka kuatta kiihtait, ei kua ni puuni ikuutsi, kitta vaan niskait. Awa Jesus kaa hatsimak, ewa kuhaua, on nama suu naakan, itte upaa. Aatit kiittää puittamuak, eikö siviitse uuak paala eikö sailassa. Eikö minä miitse etuukin griikai sinuak, hieman musta vaatsikki seimantua. Asitsi miitse etiskuuak, kaan ikään näkisutsik. Maaka aatit juuak, kiuuttei meuak, eikö siki mauatsi heuak, kakeipaat sinua. Ataa uu nekootsi. Eikä kiimaatsi, maajaakka mekin suok, ettei puitsik, kiitsuhteenak. Kiimus kistamuak Jason Wikiik, entona vaatsik paala eko sailassa. Kitta vaja viitahatsik, ai siinä ei maaka eka jäi kiimiska vaatsik, nyt toats kiissu puitaa peuak Jasona, eko aatiitu tai mihaua. Ei tuota häätsek uki maua kiitsuhteenau kaapin paitait, ettei puetsek. Paaliko sailas, maajahkamme kihtauak missu iite, eikua uma ki kiitsuhteen naaminaak, että kuuteetsek. Eikua hova Jason ei kiinnatomaat, viikik, kitaka pesiet. Kaikki uuki ei piikunaakik. Huvia sueu niiva, maama ojes, kiitsuuki maua. Et tue vakkutak, ei kiitsuuki mauit, Jesus ei siga asuit, esi teipuevak. Kaikki oi sinua keekua, on ikään niivak, kiikissu asuak, ei petääki kuma. Kiimisette pahi keheuak, huuki mauak, Jesusena, minä otaimi haua. Eko si kiippa kiti neuak. Euaku ei tipiskaak hutaimi hauak. Kautsua miitutsik kissipuitsa huevak paala eikua sailassa. Beria kita ei tuhteet. Eta kuhteetsik kintau piitti kuevak juua hutaimi heukamkuk. Uki ei sinuak beria otse. Nauats kiimi juttuauak ispiitsi ei sinuak Thessalonica kaiatsik. Kues kiinna tuhta uevak paala, eikä taattu kiisikau ki aja mihtauak eita steek kiitsimas naigan. Maattik, että taapuit paala. Mitsit juuak ki taapuittamak, minä mitsit griikis skuevak, ei kiitsiä kissutsik, minä griik naapeuak ki taapuittamak. Majou juuak Thessalonica ka ajatsik hei petaakik, paala, eikä keskimme veijät kseen mantua, otti tue vinniu, beria kiitsuhteenak. Ki et uhteuak, kita huonahat sekai sinua. Eikä eikä siiveitä mehatsik. Se makuukin kautsua miihtutsik, uta ei mehauak. Kiissä puitsa huivak, paala, sissonee kiitsikä miikisi. Maaka viivau sailas eikä Timothy kiikki saattamuak. Ainakin apiuak ki viitseuevak paala hesko Athens kiitsuhteenak. Eikä ki kiuevak beria kaui. Eikä paal ki itue hevuhin apiua. Kitta viittama vaajit sailassa miina Timothywa se maakkita peuitseekot. Me kuats paali pehät sailassa he kuat timittiiva Athens kiitsuhteenak.
Mitä ne kiippa kuvaattam, mitsi et mantukana he vapamaat, eko taki suhteenak. Haim heukam kukkiin taupiikis kuvaatteu juo, eko ani heka taapuo keima etkä se mantua. Taattu kiissikau, isku kaahaja tekota, atau euniik, miina etei ai sinuak, kaamauat se hittutsik. Aatii tannikin, hukiskuna omaa keuak. Ekota kiippiikis kohteuak paala. Uu muut se papiitus. Kiis se maamis kuhtama ueuak. Niis uskaa nissuak uuki hukiskuna omaa keuak. Epikirianak etauak. Eko akuttakak stuikak. Umsi eteuak paala. No moi näin tauet apataniu aua kaapiikis kuataak. Kutakakki tuevak. Taapis kutsia ei muumat piittussi mantua. Umsi kiit tuevak aisk paal eikiskin aamaakit. Ei maamis kuumat jisasa eikua aapissi sinuin. Eikö se palki ituhtahik itakaa maamma uppitsik kiitsuhteinau kaapin paitaatsik maana. Ispatinaak eri uppagas isikaatio. Umisi itau. Nino teikiske iteen anuma uski kiskinaa maakiuin kaapiikis kuattaman. A titki kui kaapiittamaak ne maamas kaateenaan. Eko sinne nohteekiske itenään tänsi heittoi makaaki. Kaikki oi sinuak eko taka utsiitsik, miina omanteuak eko tamana atsimustaattuak, uski aimuun mittuin. Eko kiiko ei pehtääkik, ki aimuuttamuak maana. Paul kiipasiku, eko ta maama uupuunik, euako eri uppagas kaittamik. Ei tatuhiai sinua. Hau, näpeitte kaathen suutse. Ne vapaateen mittyni missuisi, ei aimi he vaati siek. Epapa muhtean ne vapaateen anehe kaamma umustamek. Piek nimiskin etä kaapakten asujek. Emas nahikaatee kekota heitastik. Mantu heka jahkaa kiskeimit. Aata anakaan maumusta vaiek namojakki kiskeiteen avau. Ewako kaa viiviitta maattakok. Kise mantu awa kaki jo siitä taski. Miina kaki jo kiikoi ekota kaa ajaiek tipeitam. Kiitsi kiisik miina äski. Namoja viiku. Kiitsaim heukam kok, kau sihtaatsik napeuak. No muja kiikoin, et oi tamai sinua, mutta tos keuin ihkootse, kita miikot. Ais kuia ka meikit pimaan tissuin, eikä kaikki jau kiikoi, kita uutsi pimaat sihuitai sinua. Piek napeuak jo siiheu, eikä ta uutsi, no naa tukuskaan ai sinuak, ka utsiitsik. Euka kiittake meu, missu eeskiik, kita hajaajit. Niak kiuja kiittamai sinua, ita kita uttaskiit. Eko tämän tahto avaski, ekota kita pemaat sihuit. Euako ne uuhi kiituutam, eko tautse ei taatuuskaan esiä tai sinua. Kita nattunaakut, kitta no teikis keimikot, eikä kitta miskaakot. Maakanna muuja vaihja vajau, kiana uutsi. Omissi kaa kiitu eteessä piek. Uja uutsi kisei mantu kaapimaa tissiak, eikä kaa vaska vihtajak, eikä oma kaisi ajajak. Aatit omas nahikeuak ki ituevak. Kista nau oma huttavaa semissa. Aisk kaikki auki se mantu, kitu tsiinaanau. Eko se ekaaja, kita eteittämaa tapskuuts, espi siihtsikannuit, usau suunniaua huutsi.
apu wa piskisunia wa uche. Apu asinia uche. E usihat. Auiak e nakatsitat. Pitsinawa e kise mantu na muatso tse pisiskapameu ai sinua e tutamiet. Eka e kiskeimekot. Ma keiko te puateo kakkia vai sinua kita miittää miettu mai tuhta mui niiva. Ais kiisei tämänema kiisikau kuesk kaui vie suataat kakkia vai sinua utaskik. Kiina osu ne oppia kai sinua, kita vie suatait kakkia vauja. Kiwa päätti hiveu oma kakkia vauja. Kaki on iskanat, on avasoon aikana, ne puhuni kohti. Ispi ei muuta miet paala, äpisi sinuin. Äätitki meitä vaikka äpiheuak, maaka äätitti tuevak. Kauikki nohtee peitähtinän, kiä äpitsuma kaituin. Eko palki voi jo viuekutta, maamma voi puhuni kohti. Äätit näpeuak, kiwi tseuevak, paala. Ei tapui tääkik. Pek Dionysias sisikasu. Kitsuhteenau kaapimpa ihtääkik eri oppaga sootse. Kutak kauitsevat iskuil Damaris assikutakak kiipimitsa hikeuak.